transmission. Hyvää iltaa taas, rakkaat katsojat, ja tervetuloa seuraamaan Neiti Groovin vuoden viimeistä jaksoa. Kattokaa, mitä mä saan joululahjaksi. Tää on Repe. Näytämme teille pienen koosteen jaksomme sisällöstä. Muotia löytyy second hand -liikkeistä ja kirppiksiltä, uutta vanhaa tähän päivään. Outoja ilmiöitä maailmalta. Mikä vaivaa meikkiaddiktia? Mm-hmm.
it's almost like a tranquilizer. And I know that's how I've used makeup, as a tranquilizer. If you feel bad, you pile it on more. And I think as a counselor, I'm just really committed to helping women face the pain and not have to put like a sticky plaster, almost like the makeup's like a sticky plaster on top. I was aware it was a problem because, you know, when we had to do things like go swimming, I was always worried about how I was going to get my makeup back on again after we'd been swimming. That was would have been about when I was 15, I suppose. I was really worried about not having it on, you know, being seen without it. I left the girls' school at 18. I went to university. It was the first time I'd really been around boys, men, young men, in a particular way. And I mean, the pressure then was much greater because, you know, because of the whole peer pressure, the whole heterosexual thing about how you looked. I'd say this lasted till I was well into my 30s. It wasn't to keep up with the lipstick shades. It was about making sure that people didn't see who I really was. That, you know, I could actually manufacture a face and then people would think that was me. And that's what I was trying to keep up, not trying to keep up with the latest fashions. I think the story that touched me most deeply was when I did a radio phone-in about this. And it was a man who phoned up. And he said that he'd listened to what I had to say, and it had gone some way towards helping him understand his wife, because they'd been married for 30 years, and he'd never seen her without makeup. He didn't know what she looked like. I am addicted to makeup. I make no secret of it at all. It makes me feel good, makes me feel confident, it makes me feel like seeing people. I don't care who they are, I just want to meet them because I feel like, yes, I'm it. I've got it, so I don't mind who I talk to, who I meet, and where I go. But if I'm not wearing my makeup, sorry, I can't leave my door. It is big business, that is for definite. I mean, in the UK we spend about 131 million on lipstick, so it's huge business. I don't see that there's anything wrong with that. I think makeup's a very positive thing, you know, and if people, you know, feel better wearing it and they feel happy spending the money on it, that's fine. I mean, it's freedom of choice. Kävimme tapaamassa suomalaista sisustussuunnittelijaa. Minkälainen on Stina Marttisen ruusuinen maailma? Tänään me ollaan täällä Country Rose-nimisessä antiikki- ja sisustusliikkeessä Stina Marttisen juttusilla. Mitä sun työ on? Sisustamista, yksityiskotien sisustamista pääasiassa ja sitten täällä liikkeessä antiikin myyminen ja sisustuskankaiden ja tarvikkeiden myynti. Mikä on sun tyylis? Ei sitä oikeastaan voi yhdellä lauseella sanoa. No jaa, asiakkaan ehdoilla se on mun tyyli. Eli se asiakkaan toiveet, sen kodin olemus, kaikki ne sanelee sen tyylin kyllä, mitä käytän. Tosin pelaa mielellään paljon väreillä. Tekstiileillä. Mutta sä sekoittelet uutta ja vanhaa ja suruttomasti, värejä. Kyllä, kyllä. Onko sun oma koti sun, sun näköinen? No on varmasti, eli se on tyypillinen suutarilapselle, ei ole kenkiä. Ja meidän kodissa, koska siellä on kaksi koiraa, jolla on täydet oikeudet siinä huusollissa, niin värit on aika tummat, ei voi kuvitellakaan vaaleita. Arkakankaisia sohvia ja niin edelleen, eli niillä ehdoilla. Eli se tapahtunut, se sisustus on meidän ehdoilla. Sä kerroit tuossa äsken, että suomalaista antiikkia on oikeastaan aika vaikea löytää. Ei niinkään vaikea löytää, mutta jos puhutaan ihan ajalta olevasta antiikista sanan varsinaisessa merkityksessä, sitä on itse asiassa hyvin vähän ja johtuen meidän historiasta, että meidän kartanot oli puusta. Ne paloi muutamaankin otteeseen ja kaikki huonekalut tietysti siellä mukana. Meidän suuret
pääkaupungit, kaupungit, ne on poltettu muutamaan kertaan ja siinäkin meni, jolloin meidän, ne mitä on jäljellä, niin sitä on aika vähän. Ja sitten taas toisaalta niin tämä Venäjän vaikutus on ollut meille emigranttien nimessä niin aika voimakas, että suomalaista sitä ajalta olevaa antiikkia on todella hyvin vähän. Mikä on antiikin määritelmä? Mikä on antiikkia? No sanotaan, että museovirasto esimerkiksi edellyttää, että esineelle on saatava vientilupa, jos vie ulos maasta yli 100-vuotiaasta esinettä. Eli kyllä se raja siinä kulkee, että sitä myöhemmästä niin puhutaan brokanteista, eli tämmöisestä niin kuin vanhoista tavaroista. Tämä on oikein satumaailma, tämä paikka, täynnä uskomattomia, kauniita esineitä. Mitä ne puhuu sulle? No mua kiehtoo vanhat esineet. Oli ne sitten aitoa oikeaa antiikkia tai sitten tämmöistä semi-antiikkia, eli brokantteja, koska kyllä niissä on se semmoinen eletyn elämän tunnelma ja fiilis. Ja niitä yhdistelemällä esimerkiksi ihan siis uuteen tuotantoon, niin niistä saa aika mahtavan semmoisen kodikkaan kombinaation, joka toimii useimmissa kodeissa. Ja oikeastaan useimmissa kodeissa onkin jo on perittyjä ja niin edelleen. Ja niistä puhutaan, että oli isoäidin senkkiä. Kyllä, niissä on ihan oma tunnelmansa. Ja niinpä näytämme, miten yksi jos toinenkin ruusu voi kasvaa kodin sisustuksessa. Depuis qu'avec l'homme sur terre le fut mise, la femme pour des millénaires fut soumise. Cette tradition était clairement transmise. Elle obéissait à ses pères et à l'Église. Le droit des femmes, le droit des femmes, le droit des femmes n'est plus. Je le proclame, je le proclame. Ce que jadis il fut, ces dames se sont battues mais l'ont eu. Le droit des femmes et ne le lâcheront plus. Bien les choses ont évolué depuis que Rome voulait les culpabiliser pour une pomme. Les femmes se sont libérées, il faut voir comme. Il faudra nous y habituer, nous les bons hommes. Mainoskatkon jälkeen testiryhmällä on posket punaisina. Testasimme poskipunia. Testiryhmämme on tänään testannut poskipunia. Huomenta, tytöt! Nyt pitäisi käydä läpi niitä koetuloksia. Sitten Kaarina ikävä kyllä lintsaa. Me emme ollenkaan halua oppia sellaista käytöstä. Se ei ole ollenkaan kivaa. Ole hyvä, Anne, istu kiltti suorassa. Ja Anita, kyllä minä näen, jos sinä syöt lakua siellä minun selän takana. Noniin. Ensimmäinen tuotteemmehän oli Colorings, poskipuna. Mitäs koet? Totta kai se puuttuu. Taina, mitä Taina sanoo? Mä tykkään tästä paljon. Tää on ihan mun lempi poskipuna muutenkin, on jatkuvassa käytössä.
tämä pitää hyvin tai pysyy hyvin koko päivän ja koostumus on hyvä ja kaiken lisäksi tämä koko on hyvä. Esimerkiksi iltalaukku. Ja sitten niitä numeroita, Taina. 9. Anne. Munkin mielestä on kooltansa näppärä ja sen lisäksi tämä myös hintansa puolesta mahtuu kukkaroonkin. Mä en ainakaan kyllä kaivannut yhtään sitä pensseliä, koska ne on yleensä aika huonoja. Tää on näpsä. Minä annoin 6 ja Kaarina antoi 9. Saamme tästä keskiarvoksi Colorings poskipunille 7,9. Seuraava tuote oli sitten Max Factorin poskipuna. Kukas haluaisi sanoa tästä jotain? Anita? No mun kohdalta oli kyllä aika painajainen. Ensinnäkin ennen kuin sä saat tämän purkin auki, niin sulla on ainakin 20 poikki. Ja sit tätä sai niin oikein hinkkaamalla hinkata, että tuli jotain väriä. Ei mun suosikki. No entäs sitten Taina? Voi sanoa, että tää oli niin olematon, että minä en edes huomannut, että se olisi jättänyt mitään väriä. Että ehkä kesällä ihan varjostuksena, jos on vähän ruskettunut, mutta muuten niin ihan liian ohut ja liian vähän pigmenttiä. Niin, tytöt, Max Factor tosiaan. Minulla kävi vähän sillä tavalla, että minä en meinannut saada koko pakkausta auki ollenkaan, ja kun sitten 20 minuutin kuluttua tosiaan olin saanut poskipunan auki, huomasinkin, että se ei oikein tyydyttänyt kumminkaan sitten minun toivomuksiani ja niinpä sitten annoin 7. Keskiarvoksi saatiin 7,4. Niin tytöt, sitten meillä oli tässä kolmannessa hintaluokassa oli sitten Chanel. Kyllä minä pidin siitä oikein paljon. Siinä oli semmoinen ihana ruusun tuoksu ja se levittyi kaunis. Ja helmiäistä oli myöskin ja minä annoin sille sitten 9. Onko teillä sanottavaa tähän? Anne? Ja mun mielestä tää oli todella upea, ylellinen tää rasi ja hieno suuri peili täällä, mistä näkee hyvä tuoksu. Henkilökohtaisesti mä en tykkää helmiäisestä, että siitä muutamat miinukset, mutta muuten hyvä. No mä oon melkein samaa mieltä sun kanssa, mutta mulla oli vähemmän helmiäistä tässä mun. Että mun mielestä oli ihan sopiva mulle. Tää on itse asiassa varmaan ensimmäinen helmiäisposkipuna, mitä mulla on. Mutta väri sattui erittäin sopiva ja kyllä mä tykkäsin. Erittäin hyvä, varsinkin iltakäyttöön. Suosittelen. No niin. Chanelin poskipuna sai sitten keskiarvon 8,6. Muistattehan tytöt sitten, että seuraavassa jaksossa sitten ensi vuonna testataan ne vartalovoit aina. Me sovittiin, että niitä tamagotseja oteta tänne kouluun. Ja kuka näkee Kaarinaa, niin sanoo sitten Kaarinalle, että kyllä kouluun pitäisi tulla, että ei tää ole kivaa. Ja Mademoiselle Groovin Cuisine Cosmetic ylittää tänään itsensä tekemällä silmämeikin poistoainetta manteliöljystä ja risiniöljystä. Sitä ei sitten käytä piilolinssien käyttäjät, koska se on kiellettyä. Mutta se tehdään näin. Tyhjä pullo, risiniöljyä, tämmöiseen vuodenvaihteen ummetukseen tai ihan hyvä juttu. Ruokalusikka riittää, niin ne ongelmat loppuu varmaan siihen, mutta on tämä kyllä silmämeikin poistoon. Ihan hyvä juttu. Oho, tämä valuu kyllä aika hitaasti. Ja sitten manteliöljyä 6 ruokalusikallista. Upsista. Täällä on nyt sitten risiiniöljyt ja manteliöljyt. Ja sitten vaan korkki päälle ja aineet sekaisin. Ja tästä tulee sitten hieno silmämeikin poistoaine. Aineet löytyy apteekista, myöskin tyhjiä pulloja saa sieltä taikka sitten ihan kaupasta. Että siitä vaan silmämeikkiä poistamaan sitten.
nuoria ja kauniita ja rikkaita maailmalla. Kuinka ihmeessä he löytävät ne toiset nuoret ja kauniit ja rikkaat siellä maailmalla? Anteeksi. Kello käy ja aika ei riitä mihinkään. Oletko sinä sinut ajankäyttösi kanssa? Olisiko teillä vähän sen aikaa? Me puhutaan nimittäin ajasta tässä. Ari Hoikkala tässä vieressäni työkseen neuvoo ihmisiä käyttämään aikansa tehokkaammin. Minkälaisia ongelmia ihmisillä on ajankäytön päässä? Mitä sä neuvot niille? Yleensä ihmisillä on hirveän kiire, niillä on paljon tehtäviä ja muuta tällaista. Ja se mitä mä neuvon, niin on tietysti kuinka sitä aikaa voisi paremmin hallita, kuinka sitä voisi paremmin suunnitella ja sillä kautta saadaan myöskin ne asiat hoidettua. No, onko ihmisillä oikeasti kiire vai tunteeko ne itsensä tärkeämmäksi ja paremmaksi siksi, kun niillä on kiire? Välttämättä ihmisillä ei ole aina kiire, vaikka ne niin luulee. Eli mä asetankin mielellään heille kysymyksiä, että tekeekö se pelkästään kiireisiä asioita vai tärkeitä asioita. Kannattaisi mielellään tehdä aina niitä tärkeitä asioita. No, minkälaisia ongelmia, mitkä on ne yleisimmät ongelmat, mitä ihmisillä on ajankäyttössä kanssa? No, kyllä se suunnitelmallisuuden puute on semmoinen, joka on aika yleinen. Ja paljon tehtäviä, jotka sitten itse asiassa on kasaantuneet ja niitä tulee koko ajan lisää. Näiden asioiden hallinta olisi se, mistä kannattaa lähteä liikkeelle. No mutta voiko käydä niinkin, että ihminen rupeaa suunnittelemaan liikaa, se menee liian tiukaksi systeemi? Voi olla. Elämässä ei ole enää yhtään kivaa. Mielellään pitäisi olla aina kivaa ja sanotaan näin, että jos sulla on tiukka työpäivä, niin sun pitäisi ehkä jossain vaiheessa saada semmoinen vähän rennompi vapaa-aika siihen. Eli tämä vapaa-aika ja työaika tasapainottaisi toisiansa. Mutta kyllä se antaa tyydytystä, kun pystyy tekemään sitten ne tulokset, mitä on asettanut itsellensä tavoitteiksi ja pääsee niihin tavoitteisiin, niin kyllä se tietysti on siinä mielessä hyvä. Tärkeintä on tietysti, että itse hallitsee omat asiansa, eikä ne asiat hallitse sinua. Se, että pystyy pitämään asiat hallinnassa, niin se on parempi. Anne, terve. Terve Inka. Tässä on meidän ajankäyttöekspertti Ari Hoikkala. Tässä on Anne Hedman. Ja sä oot myöhässä. Miksi? Siis mä oon tämmönen totaalinen myöhästelijä. Anteeksi vaan, mä oon aina oikeastaan myöhässä. Tää jo kertoo mun ajankäytöstä. Mutta ei se kyllä mikään ihme ole, kun miettii, että sulla on 6 lasta ja mies. Ja monta kotieläintä jotain, niitäkin on vielä liittynyt. No joo, meillä on ollut. Tällä hetkellä, just nyt meillä on akvaario, mutta meillä on ollut liskoja, meillä on ollut kissaa, meillä on ollut koiraa, meillä on ollut hiiriä, vaikka mitä. I can feel your pain. Niin, eli ajankäytöstä ei tule niin kuin oikeastaan mitäänkö? Mä sanon, että niin mullekin on hyvin tuttu tämmöinen, että on liian vähän aikaa. Nyt me tietysti haluttaisiin joku hieno neuvo Arilta Annelle, millä selviäisi esimerkiksi 2 viikkoa niin kuin ilman minkäännäköistä stressiä ja hermostusta. Minkälaisia asioita sä elämässä arvostat, Anne? Kyllä mä ilman muuta mulle tää perhe ja lapset, oma mies on ja heidän hyvinvointi ja tietenkin omaakin, niin se on kaikista tärkeintä. Onko sulla sun mielestä heille riittävästi aikaa? Kyllä mä varmaan lapsille on riittävästi aikaa, mutta mies on sitä mieltä, että hänelle ei ole, mutta pakko sitä jostakin tinkiä. Ja onko sulla aikaa myös itsellesi? Luvattomaan vähän jää kyllä itsellekin aikaa, mutta kyllä mä yritän hoitaa itseni sillä tavalla, että mä käyn esimerkiksi juoksemassa, pisän tossut jalkaa ja luja ja kauas joskus tuntuu, että mä en halua kääntyä takaskaan. Ja silloin kun talo hiljenee illalla, mun on täytyy semmoinenkin myöntää, että joskus tuntuu, että se on päivän paras hetki illalla myöhään, että mä oon saanut lapset nukkua, mä istahdan yksin ja mietin tekemättömiä rästiin jääneitä töitä. Taikka sit vaan istut 2 tuntia, taikka istut yöllä 2 tuntia jossain ja vaan mietit, että ihanaa, kun on hiljasta. Aivan, joo, se on suuri luksus. Sellainen yleispäätävä neuvo on tietysti se, että pystyisi priorisoimaan asioita, laittamaan niitä tärkeysjärjestykseen. Ja yksi hyvä neuvo on tietysti, että hankkii kunnon kalenterin. Aivan. Persoonallisuus on poikaa. Muusikko Sami Saarella on asennetta pukeutumiseen.
ainutkertainen. Olisinko sinulle läpi aikojen se yksi ja ainoa, ainutkertainen. Mikä tahansa trendi heillä. Ei kun, toi, käy! Sami! Sami! Miksi sulla on mitä vaatteet, miksi sulla on... Mikä sun tyyli on? Mun tyyli? Ootas nyt. Siis... Onko sun mitään tyyliä, hei? No, täytyy myöntää, että... On. On mulla tyyliä. Mut en mä tiedä miten. Onks mulla tyyliä? Tai jotain semmoista, mutta on mulla tyyli. Ja se on nähtävästi muokkaantunut semmoisesti, että se on ehkä vaan mun oma tyyli. Mä luulisin, että joo, sä saat tehdä mitä vaan. Mä en tiedä, onko se niin kuin jostain, jos otettaisiin joku tyylikirjasto ja sitä aukastaisiin sieltä, niin mä luulen, että sieltä ei löydy sitä, koska... No, toivottavasti. Koska onhan olemassa tyylejä tässä maassa ja maailmassa. No, mistä sä tykkäät esimerkiksi nyt? Sano mulle... 5 sun lempparivaatetta tai sellaista, mistä tästä en luovu. 5. No ensimmäinen oikeastaan on semmonen, tai ei oo ihan ensimmäinen, mutta ne voi olla missä järjestyksessä hyvänsä. Mm. Mutta kun mies on, niin kyllä puku miehen tekee. Joo. Kyllä puku on hyvä olla olemassa ja muutamia pukuja ja sitten sellaisia, että vähän juhlapukua ja ehkä käyttöpuku. Melkein heitin alkkarit lavalle silloin vetiäntä hövelvet. Keikalla, kun teitä oli 4 siinä vaan. Ai sinä? Mä oon nimittäin luulisin, että ne on ne yhtät ainoat lentänyt sinne. Se olit sitten sinä. Ne oli ne pienet. Ne oli mun. Toinen on sitten nähtävästi tämmönen, kyllä mä niinku tämmönen aika perus farkku. Farkku lover on siis sillä, että levikset on ainoat oikeat farmarit. Ja farmarihousut. Ja sitten niitä kun laittaa ja sitten laittaa hyvin kulahtaneen fiftarin ahkatakin päälle, niin kun, se on mun yksi semmonen. Se on ihoni, joo. Mm. No kolmas asu voisi olla yöasu, jota ei ole. Mutta jos mulla olisi yöasu ja herrasmies pukeutuisi sellaiseen yöpukuun, niin mä käyttäisin. Mä en pysty käyttämään. Olisiko se raidallinen? Se voisi olla raidallinen, joo, semmonen niinku planeetta tai jotain. Mutta mä en käytä. No sit mä sekoittelen kaikkiin sekaisin, mitä vaan hyvä se voi olla. Puvun takkeja, puvun housuja ja sitten siihen päälle. Taikka hameita. No, yksi ainoastaan mulla on ollut kiltti, joo, mitä mä oon käyttänyt, mutta se on ihan keikka. Se oli hieno. No joo, mutta se oli vähän special occasion, että sitä käytetään vaan ihan silloin täällä. Mutta se on aika mukava, täytyy myöntää. Yksi puuttuu... No, mä oon aika vähän tyytyväinen, että mulla, ehkä mä oon hakemassa sitä viidettä ja pidetään se viides avoina, koska siihen voi tulla. Tiesitkö, että kadulla, tai siis Helsingissä on tämmöinen sanota, että Inka päivässä pitää taudit loitolla. Ihan hyvä. Se on hyvä. Aina kun tapaa sua, niin on hyvä fiilis. On se hyvä. Parempi niin päin. Mitäs kengät? No kenkiä mulla on kyllä vähän liikaakin, että... Mutta niitä menee niin kuin toisesta päästä heitetään ulos. Toisesta päästä tulee lisää. Kaikki kirpputatat tietenkin. Mutta Mä käytän ihan siis pukukenkiä, miesten kenkiä yleensä. Musta kenkä sopii aika paljon minkä kanssa hyvänsä. Ai mustat kengät vai? Minkälaiset sulla on? Erittäin hieno. Eikö se aika? On. Sopii muuten sulle, mutta ei sovi mulle. Mutta sopisiko nää sulle? Ei niin kai. Sulla on mutta aika mono. Mikä vaat on sulle? Ja siis mun mielestä se saa olla ihan mikä hyvänsä, vaikka säkki.
tai muovikassi jalassa, jos se tuntuu hyvältä sille ihmiselle, koska mä uskon siihen, että tyyli tulee siitä, että se ihminen tuntee olonsa hyväksi ja ei kodikkaaksi, mutta tilanteen mukaan. Siis, niin, että se tuntee kuitenkin itsensä niin kuin jotenkin mukavaksi ja okei, okay, all right fiilis siihen, niin kuin siihen asuun. Että jos se on löytänyt jonkun takin tai jonkun ja se dikkaa sitä, niin se yleensä näkyy siitä ihmisestä sitten. Että pyörälle harrasteosiossa skeittailua, pyöräilyä ja rullaluistelua, muustelmia ja vauhtia. No ehkä sen monipuolisuus, että voi just siirtyä paikasta toiseen. Onko nainen tässä lajissa outo lintu? No on se ehkä vähän outo lintu, mutta nykyään aika moni tyttö pääsi mukaan. Tuntuu, kun laji saanut enemmän julkisuutta ja muuta. Mitä sä teet mieluiten? No mä temppuilen mieluiten. Et tietenkin kyllähän nyt toi matkaluistelukin menee, mutta pipelineit vinkuu. Tää on nyt suunnilleen 8 vuotta sitten tullut Suomeen tää laji. Et mä oon itse harrastanut 6 vuotta. Et Amerikasta on lähtöisin sieltä länsirannikolta. En tiedä keksiä nimeä, mutta siinä pikkuhiljaa kehittynyt siitä BMX-pyöräilystä. Tätä kutsutaan freestyle-pyöräilystä. Alun perin se on lähdetty kehittämään BMX-pyöräilystä. Et se on sellaista crossia polkupyörällä. Kaastutte skeittäjät? 2. Vähän päälle 2. Sä oot kilpailukki jopa. Joo. Mikä ero on skeittailulla ja rullaluistelulla? Skeittailu on kivempi. Siinä tarvii enemmän takkikkaa jaloja. Olitko sä, joka sanoi, että skeittailun sielu on mustelma? Joo. Se on aika hyvin sanottu. Heikki, suosittekö sä näyttää meille jotain, mitä tuolla laitteella voi tehdä? Joo, mennään aina kaikki pieleen, kun näytän jotain. Kävimme kurkistamassa, mitä pukeutumisneuvoja tekee. Puimme miehen ja naisen ja äkkäsimme hintaeroja miesten ja naisten vaatteissa. Mitä pukeutumisneuvoja tekee? No, pukeutumisneuvoja ottaa vastaan asiakkaita, jotka ovat joko työn kiireen vuoksi niin haluttomia lähteä yksin tuolla kiertämään. Sitten kerätään heille tuotteet vaatteiksi. Ja sitten asiakas tulee kokeilemaan näitä, koittamaan päälle niitä. Kyllä. Sitten niistä keskustellaan. Näin on. Jos minä esimerkiksi kävelen ovesta sisään kysymään neuvoa, niin mihin ensin kiinnitetään huomiota? No, se on koko olemukseen. Eli ihan koko persoonaan. Ja sitten tietenkin vartalo. Ja se on hyvin tärkeä, että sinullakin kun on todella
ihanteelliset nämä mitat. Se on niin sanottu X-partalo. Tämä on sitten kiva ohjelma. Niin. Että sulla on, sulla on tuota, kaikki nämä sopusoinnut ja vielä ohut vyötärö. Mutta kun mä oon ihan hirvittävän lyhyt. Nostat hiukset tänne ylös. Siitähän tulee tietenkin. Ja esiinny mielellään vain lyhyiden ihmisten seurassa. Joo. Että noi korot ja yksivärinen vaatetus ja hiukset ylös, niin ne tuo sitä pituutta. Ja sitten mielellään se, että tänne vielä vähän sitä avaruutta, niin sekin tuo sitten tähän enempi sitä pituutta. Merja Petrov on tässä pukeutumisneuvonut kaksikkoa henkilöä, miehen ja naisen. Mitä kriteerejä sä oot käyttänyt, kun sä oot valinnut näitä vaatteita? Otetaan ensin tämä neitonen tästä vaikka käsittelyyn. Eli tuota, mä sain tiedot hänestä, että hän on 1,72 senttiä pitkä, nuori, heleäihoinen, sitten ristiveriset hiukset, niin päädyin tämmöiseen tämän hetken suosikkiväriin, eli ruskea ja kamelin värit on siellä ja pikkusen sitten sävytettynä tämmöiseen keltaiseen. Kengät on tietenkin korkeakantaiset muotikengät. Ja sitten laukku on samoja värisävyjä noudattelevaa ja sitten täältä laukusta löytyy ehkä ei kaikista isoin vaatekappale, mutta mukavin varmasti, niin tämmöisiä naisellisia rintaliivejä. Eli Petran asukokonaisuus, johon sisältyy alusvaatteet, housut, paitapusero, jakku, takki ja kaulahuivi. Eli kokonaisuus maksaa 4589 markkaa. Entä sitten tämä miespuolen testihenkilömme? Nimetkö me hänet vaikka Keniksi? No Keni oli ihan tosi mukavaa saada sitten valita tämmöiselle suomalaiselle viikingille vaatteet. Hänellä oli pituutta muistaakseni 190, joo. Ja noudattelin tässä sitten samaa tätä värilinjaa, että ruskeat farkut ja neuletta. Sitten on tämmöinen ihastuttava sinapin värinen paita, johon sointut, no Matinkin vaatteet, saman värinen toi kraka sitten tuolla. Ja takkia ja sitten semmoinen ripauksena tämmöinen ihanan värinen kaulahuivi, jossa on oranssia ja keltaista. Ja sitten siihen kuuluu tietenkin hanskat tähän asukokonaisuuteen ja kengät. Tämä miehen asukokonaisuuden hinta tulee olemaan noin 3800 markkaa. Hetkinen, mutta tässä on yhtä paljon suurin piirtein asusteita ja vaatteita kummallekin, mutta kumminkin naisen kokonaisuus on tonnin kalliimpi. Onko naisten vaatteet kalliimpia kuin miesten? Joo, kyllä naisten vaatteet on. Ensinnäkin ne on pikkusen ehkä työstetympiä kuin miesten vaatteet. Niissä on pieniä yksityiskohtia ja materiaalissa saattaa olla eroja, paitsi kyllä miestenkin vaatteet on tänä päivänä tosi laadukkaita. Mutta kyllä naiset on valmiita maksamaan enemmän vaatteista. Et naisen pukeutumiseen ja olemukseen kiinnitetään enemmän huomiota kuin miesten, niin se on pikkusen hintavampaa. Se on kyllä väärin, me tehdään valitus tästä. Kiitos taas seurastanne ja hyvää uutta vuotta. Seuraavan kerran tapaamme ensi vuoden puolella 15. tammikuuta. Olemme Muuttopuuhissa, muutamme nimittäin torstai-iltaan kello 20.15. Ja ihan viimeiseksi näette pienen koosteen seuraavasta jaksosta ennen kuin Repe ja minä sanomme, että hei hei.